Moi, mä oon kokki Henri Aleen ja mun vihreä teko liittyy kierrättämiseen. Meidän taloyhtiössä ei oikeastaan ollenkaan biojäteastia, koska tää on tosi pieni taloyhtiö. Ja sen takia mä oon hankkii pihalle kompostorin, oikeastaan kaksi kompostoria. Maisemakompostori, mihin laitetaan kaikki lehdet. Ja sitten tämmönen kunnon biokompostori, mihin laitetaan kaikki biojäte, ruokajäte, kaikki ylimääräinen, mitä oikeastaan keittiöstä tulee. Tää on mun pitkäaikainen haave. Mä saan sen tuonne pihalle ja mä alan pitämään päiväkirjaa siitä, että miten tämä homma edistyy. Pienet asiat kerrallaan tehdään tästäkin maailmasta parempi paikka.